olen Johanna Ollila, tutkimuspäällikkö Tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta Turun yliopistosta. Olen tutkinut jonkun verran tällaista ihmisten tulevaisuusajattelua, tulevaisuustaitoja ja henkilökohtaista tulevaisuussuhdetta yhdessä kollegojen kanssa. No, miksi tulevaisuus mua kiinnostaa tällaisena henkilökohtaisena ja sitten toisaalta ajattelutaitoina? On se, että tulevaisuutta tehdään tämän päivän päätöksillä ja toiminnalla. Meillä on tulevaisuudessa sellaisia kysymyksiä ratkaistavana, joita me ei vielä osaa edes kysyä. Niinpä pidemmälle tulevaisuutta ajattelu jopa vuosikymmenien tai vuosisatojen päähän on merkityksellistä. Suomessa tällainen pidemmälle tulevaisuuteen ajattelu on toiminut aika pitkäänkin sellaisen strategisen suunnittelun pohjana sekä julkisella että yksityisellä sektorilla. Ja myös ihan yhteiskunnallisessa päätöksenteossa. Tämä on yhä enenevässä osassa siksi myös asiantuntijoiden työelämäosaamista. No, keskeistä tällaisessa pidemmälle menevässä tulevaisuuden ajattelussa on se tulevaisuuden hahmottaminen erilaisina vaihtoehtona ja mahdollisuuksina. Eli vaikka tulevaisuuksia toteutuu vain yksi, niin meillä on tässä hetkessä useita mahdollisia aukeamis- tai kulkusuuntia sille. Toisaalta on tärkeää osata arvioida sekä oman että muiden toiminnan vaikutuksen tulevaisuudessa myös pitemmälle tulevaisuuteen. Eli meidän täytyisi osata vähän hahmotella sitä, millaisiin tulevaisuuksiin tämä nykyinen toiminta ja meidän valinnat, päätökset voi johtaa. Ja toisaalta, miten me osattaisiin arvioida meidän nykyisyydessä tehtävien valintojen kestävyyttä. Sitten kolmanneksi tärkeää on oikeastaan osata miettiä sitä, että mitkä on meidän toiminnan perusteet. Mikä oikeuttaa meidän käsitykset tulevaisuudesta tässä hetkessä? Miten me esimerkiksi perustellaan kestävyysvalinnat ja kenen näkökulmasta se tehdään? Tulevaisuutta ja tulevaisuusajattelua tutkitaan oikeastaan nykyään aika monellakin tieteen alalla. Mutta sitä tulevaisuusajattelun kehittämistä ei vielä niin paljon. Sitä ei opeteta juurikaan akateemisia opintoja lukuun ottamatta Suomessa eikä muuallakaan maailmassa, muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta. Mitä tulevaisuustaidot sitten voisi olla? Me ollaan hahmoteltu meidän tutkimusryhmän kanssa vajaa 10 sellaista tiedollista, taidollista ja ehkä tunnepohjaista ulottuvuutta tulevaisuustaidolle. Ja ensimmäisenä niistä on juuri tämä moninaisten tulevaisuuksien hahmottaminen. Eli kyky nähdä tulevaisuus myös erilaisina toteutumisvaihtoehtoina. Kun me katsotaan taaksepäin asioita, niin meillä on helppo selittää asiat aika lineaarisesti. Se kuuluu jälkiviisauteen, että näinhän nämä asiat piti mennä. Mutta tulevaisuudesta meillä ei ole vielä tällaista mahdollisuutta tehdä. Vaan meidän pitää pystyä ajattelemaan sitä, miten tulevaisuus voi meille muuntua ja hahmottua, avautua. Toinen semmoinen taitorypäs on ehkä systeeminen ajattelu ja käsitys kompleksisuudesta. Esimerkiksi systeemien keskinäisriippuvuus, meidän ihmisten keskinäisriippuvuus, riippuvuudet luonnon systeemeistä, toisistamme, erilaisista ihmisjärjestelmistä olisi tärkeää tunnistaa kaikilla aloilla. Ihmiskunnan käsitys kompleksisuudesta on varmaan vielä aika hatara kaiken kaikkiaan, mutta sitä on tärkeää kehittää koko ajan. Sitten keskeinen ajatus tulevaisuuteen liittyen ja meidän toiminnan perusteluille tässä hetkessä niin on oman aikakäsityksen tunnistaminen sekä myös muiden aikakäsitysten tunnistaminen. Eli meillä on niitä maailmassa erilaisia. Se liittyy siihen, että miten me hahmotetaan ajan kulkua ja toisaalta myös asioiden ja tapahtumien suhteita toisiinsa. Omaa aikaperspektiiviä voi myös laajentaa. Sitten tärkeää on kriittinen ajattelu. Me osataan kyseenalaistaa ja kysyä meidän sekä oman toiminnan että yhteisen toiminnan perusteita tässä hetkessä. Luova ajattelu puolestaan tarkoittaa sitä, että me oikeasti kyetään ajattelemaan niitä tässä hetkessä vaikka hulluiltakin vaikuttavia vaihtoehtoja. Niin kuin esimerkiksi viime vuodet on osoittaneet, niin tulevaisuus yllättää meidät aina. Se on sen verran monimuotoinen, että
paraskaan ennustaja ei pysty arvioimaan, mitä tulee tapahtumaan. Sitten toiminnallisista ulottuvuuksista tärkeää olisi proaktiivinen ja vastuullinen toiminta. Toki niissä puitteissa, kun mitä kullekin on eri tilanteissa mahdollista, sekä yksin että yhdessä. Siihen liittyy juuri alussa mainitsemani esimerkiksi oman ja yhteisen toiminnan vaikutusten arviointi. Tärkeää tulevaisuuden ajattelussa on myös se, että me hyväksytään epävarmuus. Äskeisenkin perusteella, kun tulevaisuus yllättää meidät aina, niin meillä on ehkä parempi olla varautunut erilaisiin tulevaisuuksiin. Meillä on kyky hyväksyä se, että asiat ei mene niin kuin on suunniteltu ja toimia silti, ettei menetetä meidän toimintakykyä tai kykyä katsoa siitä eteenpäin. Ja vielä sellainen yksi ryhmä tulevaisuustaitoja on itseen katsominen, eli itsereflektiotaidot, arvoreflektiotaidot, oman tulevaisuussuhteen tunnistaminen. Miten minä luon oletuksia ja odotuksia tulevaisuuden suhteen? Synnyttääkö tulevaisuus minussa pelkoa, iloa, innostusta ja mitä kaikkia muita tuntemuksia? Ja miten minä välitän niitä eteenpäin toisille? Opetuksessa tulevaisuustaitoja voi edistää sekä itsellä että muilla niin, että tunnistaa oman alan tulevaisuusulottuvuuden. Siihen voi kuulua systeemistä ymmärrystä, ajan hahmottamista, erilaisten aikakäsityksien hahmottamista, erilaisia tulevaisuuskuvia nyt ja menneisyydessä. Siihen voi kuulua oman alan aikakäsityksen ja maailmankuvan tarkastelua. Tieteenalatkin on muodostuneet jossakin historiallisessa kontekstissa ja elävät siinä yhä. Meillä on omat käsitykset eri aloilla siitä, mikä on mahdollista, mikä on todennäköistä. Ja toisaalta sitä sanelee se, että mistä me ollaan tieteenalana tultu ja minne me ollaan mahdollisesti menossa. Näitäkin on hyvä tarkastella. Omalla alalla voidaan miettiä myös sitä, että miksi näitä tutkimuskohteita, miksi tällä alalla tutkitaan näitä asioita ja minkälaista tulevaisuutta me luodaan niillä sen sijaan, että meillä olisi esimerkiksi jonkinlaiset toisenlaiset tutkimuskohteet. No, tulevaisuus ei ole menneen maailman todisteissa, vaan päättelyssämme. Meillä on historiallista tietoa, dataa, faktaa, ei ehkä niinkään hirveästi, vaan me tulkitaan asioita niin kuin kulloisessakin ajassa pidetään tärkeänä ja järkevänä. Eli meidän oletukset, uskomukset, odotukset vaikuttaa siihen, mitä me ajatellaan tulevaisuudessa olevan mahdollista. Omaa tulevaisuusosaamista voi kehittää ainakin 3 tavalla. Se on tämän oman tulevaisuussuhteen kehittäminen, sitten oman tulevaisuustaitojen paletin kehittäminen ja sitten vielä teoreettisempana ja menetelmäpuolena tulevaisuuden tutkimuksen ja ennakointiosaamisen kehittäminen. Näitä kehittämisen paikkoja on Suomessa tulevaisuuden tutkimuksen opinnoissa sekä tutkinto-opintoina että avoimen yliopisto-opintoina valtakunnallisesti. Sitten tulevaisuustaitojen ja tulevaisuusopetuksen opintoja ja täydennyskoulutusta on tarjolla myös valtakunnallisesti. Suomessa keskeinen toimija sekä koulutuksen järjestäjänä, mutta myös koulutuksen verkottajana. Suurin osa tästä koulutuksesta on nimittäin akateemisesta koulutuksesta verkottunutta. Tämä keskeinen toimija on Tulevaisuuden tutkimuskeskus ja sillä on yhteyksiä myös muualle maailmaan. Jokaisessa maanosassa on tulevaisuuden tutkimusta ja tulevaisuusopetusta. Tulevaisuustaitojen, opetuksen, teoria, menetelmä ja työkalukehitys on vielä aika alkutekijöissä sekä Suomessa että muualla maailmassa. Ja siihen työhön jokainen voi osallistua sekä oman alansa näkökulmasta että sitten esimerkiksi pedagogisen kehittämisen kautta. Ja tähän työhön kannustan kaikkia ja ottamaan mielellään yhteyttä, jos haluatte vaikka tehdä yhteistyötä tämän asian suhteen.